Mä oon niinku juossut koko tämän matkan. Kello on 3:10. Tää toimisto on 4 asti auki. Siis mä tulin suoraan suihkusta. Mulla on vielä märät hiukset. Ja mä vaan lähdin suoraan juoksemaan. Oh my god. First time! Okei. Mennä usein kotiin. Yes! Tää vlogi alkoi niin nopeasti, että mä en ehtinyt kunnolla selittämään, mikä tässä on tilanne. Me saatiin tietää, että päästäis kattoo tätä asuntoa, jos ehdittäis hakea puolen tunnin sisällä avaimet keskustasta yhdestä toimistosta. Meillä ei ollut edes tarkoitus mennä kattoo tätä asuntoa, mutta kun me saatiin tää mahdollisuus, niin totta kai me haluttiin mennä tsekkaa. Me molemmat juostiin keskustaan sen viestin jälkeen ja Emma ehti ennen mua sinne toimistoon hakea avaimia. Onneksi me ehdittiin hakea avaimet, koska tää asunto on oikeasti ihan superkiva. Me vietettiin tuolla hetki aikaa ja pohdittiin, haluttaisiko asua yhdessä ja olisiko tää se meidän asunto. Onks neillä ensimmäinen kerta tänään? On. Ja se on. Mitä tää on? Ihanaa. Toi on kyllä yhteen. Thank you. Mikä päivä. Siellä asunnossa ei ole tällä hetkellä tietystikään sähköjä, niin pahoittelut siitä materiaalista, mutta ainakin jos siitä saa jotain kuvaa, että millainen se kämppä ehkä olisi. Siinä oli vaan se ongelma, että sinne toiseen makuuhuoneeseen pääsee sen toisen huoneen kautta. Sen olohuoneen läpi joutuisi kävellä sinne makuuhuoneeseen, mikä ei ole kauhean ideaali silleen, jos haluaa niinku oman tilan. Muuten se oli tosi ihana ja sellainen, se on just remontoitu. Ja siellä oli astianpesukone, mitä meillä kummallakaan ei tällä hetkellä ole. Me oltiin ihan fiiliksissä siitä. Me mennään huomenna vielä aamulla katsomaan, että millaista siellä on ja miltä se näyttää päivän valossa. Nyt mä menen kotiin, koska nyt mun pitää pakata. Mä en oo kertonut teille, että mä oon muuttamassa, mutta mun pitää huomenna muuttaa mun tämänhetkisestä asunnosta pois. Tässä on vaan se pieni ongelma, että mä en ole vielä ruvennut pakkaamaan. Mulla on tässä silleen yöaikaa saada mun tavarat siihen kuntoon, että ne voi aamulla kantaa sit autoon. Mä lähdin taas niin nopeasti, että mä oon unohtanut laittaa deodoranttia, joten toivottavasti kukaan ei nyt haistanut mua. Kello on nyt 7. Mä laitan nopea tätä deodoranttia. Ei oo varmaan 10 vuoteen tapahtunut, että mä unohtaisin laittaa tätä, mutta mä vaan siis olin silleen, että okei, jos mun kaveri ei ehdi sinne, niin mä ainakin yritän mennä. Ja sit mä vaan äkkiä puin jotkut vaatteet päälle ja laitoin vähän meikkiä mun kulmiin, että mä en näyttäisi ihan kuolleelta. Mut se on se 10 sekunnin kulmavärihomma. Ja sit mä vaan niinku juoksin suoraan metroon ja metrosta sinne toimistolle. Nyt homman nimi on siis se, että mun täytyy täältä asunnosta muuttaa huomenna pois. Mulla on ainakin tuolla ylhäällä ullakolla mun tavaroita. Aika paljonkin. Mä toivon niin kovaa, että mulla on siellä edellisestä muutosta pahvilaatikoita jäljellä. Koska jos mulla ei ole pahvilaatikoita, niin mä en oikein tiedä, että mitä mä teen. Okei, eli mun tää varasto on aika täynnä tavaraa. Ainakin nyt mitä huomasin, oli, että tässä on pari laatikkoa, jotka on tyhjinä. Tässä on ainakin 4 laatikkoa. Niin kyllä mä luulen, että mä saan kaikki mun tavarat mahtuu silleen. Noi laatikot plus matkalaukut. Kyllä mä luulen, että tästä vielä hyvä tulee. Let's do this. What the heck? Hei, kattokaa! Tadaa! Mitä mä voin unohtaa, että mulla on nää? Nää ei oo edes ollut täällä kuin tyyliin ehkä vuoden. Tähän asti mä oon löytänyt talvikengät, smoothie-koneen ja teltan.
Ja mä en tiedä, että mä omistan yhtäkään noista asioista. Kannattaa siivota teidän varastoja välillä. Voi olla, että sieltä löytyy jotain, mitä ei edes tiennyt omistavansa. Kello on nyt 10 about. Täällä on tän näköistä tällä hetkellä. Mä oon kyllä saanut aika hyvin niinku tavaroita laitettua noihin paketteihin. Ja mulla on vielä tuolla yksi laatikko kokonaan käyttämättä. Vaikuttaa siltä, että kaikille tavaroille löytyisi paikka. Mä oon niin väsynyt. Mä toivon, että me saatais mun kaverin kanssa se asunto. Niin sit mulla olisi näille kaikille tavaroille paikka. Koska nyt mä muutan sinne soluasuntoon. Se on sellainen pieni huone. Ja siellä ei ole edes niinku varastotilaa, niin mä en saa mitenkään mahtua niinku edes puolta mun tavaroista sinne. Olisi ihan super jees, jos me saatais ja muutettais sinne asuntoon.